Namaratas. Mä julkaisin justiinsa ensimmäisen videon tonne YouTubeen ja täytyy sanoa, että on se kyllä jännä, miten sitä on itsekriittinen. Mä tätä hetkeä jännitin kauheasti ja nyt mä sen tein ja nyt mä sitten ajattelin ottaa heti seuraavaa videota päälle ennen kuin itsekriittisyys kasvaa liikaa. Tää on vaan vähän nyt haastavaa, koska kattokas kameran toisella puolella. Tää on kamera, ei mies, vaan kamera nainen nyt tässä. Eli yksi odottavista mammoista haluaa osallistua tähän hommaan. Niin me ollaankin nyt sitten yhdessä tässä puhumassa. Mä toin teidät nyt tänne lampaiden puolelle tai näiden odottavien uuhien puolelle, koska mä halusin näyttää teille tänään noin karitsat, ketä nyt tähän mennessä on syntynyt. Toistaiseksi meillä on syntynyt vaan mustia ja kolmosia. Siellä on hässipoikia ja uuhityttösiä sitten syntynyt. Nyt me ollaan yhden karitsointikarsinan vieressä, joka syntyi, ootas nyt, olisiko se 3 päivää sitten syntyi nämä karitsaiset. Tältä näyttää, siellä on yksi karitsainen syömässä. Emo hoitaa hyvin. Ui.